Hyvät koulukuraattorit ja lasten hyvinvoinnin vaikuttajat, tervetuloa myös omasta puolestani Jyväskylään, jossa myös lapsiasiavaltuutetun toimisto sijaitsee nyt 6. vuotta. Olisin tosi mielelläni tullut mukaan päivillenne ja keskustelemaan kanssanne. Harmikseni Euroopan lapsiasiavaltuutettujen verkoston kokous Puolassa, Varsovassa sattui juuri näille samoille päiville. Siellä on puolestaan aiheena sijaishuollossa olevien lasten ja nuorten oikeudet. Olisin mielellään tullut keskustelemaan kanssanne siksi, että näen koulukuraattorit ja muut oppilashuollon ammattilaiset hyvin tärkeinä vaikuttajina ja tukijoina, yhteistyötahoina myöskin lapsiasiavaltuutetulle lapsen oikeuksien edistämisessä ja lapsen hyvän elämän edistämisessä. Koulukuraattoria ja oppilashuoltoa koskevat asiat tulevat hyvin usein työssäni esille niin keskusteluissa lasten ja nuorten kanssa, ministeriöiden erilaisissa työryhmissä, mutta myöskin keskusteluissa, luennoilla, yhteydenpidossa myöskin kuntapäättäjien ja kansanedustajien ja hallinnon virkamiesten kanssa. Lasten hyvinvointi ja kouluviihtyvyys tulivat hyvin vahvasti esille, kun YK:n lapsen oikeuksien komitea arvioi tämän vuoden alkupuolella sitä, miten lapsen oikeudet Suomessa toteutuvat. Koulun hyvinvoinnin, kouluviihtyvyyden parantaminen ja koulun yhteisöllisyys, koulun sosiaalisten suhteiden, kaverisuhteiden, aikuisten ja lasten suhteiden parantaminen olivat niitä asioita, joita YK lapsen oikeuksien komitea oikeastaan toivoi Suomen tekevän paremmin, patisti Suomea toimimaan näissä asioissa. Lapsiasiavaltuutetun työssä näkyy se, että lapset ja nuoret itse toivovat, että he pääsisivät paremmin vaikuttamaan koulun arjen asioihin, liittyy ne sitten ruokailuun, pihan toiminnallisuuteen, kiusaamisen vähentämiseen, koulun sääntöjen tekemiseen, mukaviin yhteisiin tapahtumiin ja monesti myös siihen tapaan, millä tavalla lapsia koulussa opetetaan. Aikuisten on hyvin tärkeää oppia hyödyntämään nykyistä paremmin lasten ja nuorten omaa kokemustietoa niiden palveluiden kehittämisessä, joita me juuri lasten ja nuorten parhaaksi koitamme edistää. Koululla on paljon mahdollisuuksia tukea lapsia ja nuoria ja heidän perheitään. Koulu on siis paljon muutakin kuin tiedon siirtämisen paikka. Se on myös kasvamisen ja kasvattamisen ja hyvinvoinnin edistämisen paikka. Tämä kaikki onnistuu sitä paremmin, mitä sujuvammin koulu toimii moniammatillisena yhteisönä myöskin aikuisten puolella. Eli siinä, että opettajat, erilaiset oppilashuollon ammattilaiset toimivat keskenään sujuvasti yhteistyössä. Ja myöskin, että aikuiset ovat osa sitä kouluyhteisöä yhdessä lasten ja nuorten kanssa. Lisäksi hyvin tärkeää on parantaa ja tiivistää yhteyksiä lasten vanhempiin, sitä kodin ja koulun välistä yhteistyössä, jossa myöskin oppilashuollon ammattilaiset koulukuraattorit siinä kärjessä ovat erittäin merkittävässä asemassa. Omasta puolestani olen tuonut esille tarpeen kehittää koulun sosiaalityötä myös siihen suuntaan, että lasten ja nuorten vanhemmat voisivat koulun kautta saada sujuvaa, helppoa, matalan kynnyksen tukea kotikasvatuksen erilaisiin haasteellisiin tilanteisiin, niihin, joissa vanhemmat kokevat, että he tarvitsevat keskusteluapua ja tukea. Tämän tyyppisestä koulun sosiaalityöstä, koulun perhetyöstä olisi myös paljon apua opettajan työlle silloin, kun luokkatilanteessa erilaisia ongelmia kohdataan. Koulukuraattori tekee parhaimmillaan työtä persoonana, luottohenkilönä lasten ja nuorten parissa. Lapset ja nuoret ovat usein minulle korostaneet sitä, että oppilashuolto koulussa, olisi sitten kouluterveydenhuoltoa, kuraattorin työtä, psykologin työtä, toimii kaikkein parhaiten silloin, jos ne ammattilaiset ovat lasten ja nuorten parissa tuttuja, tunnettuja kasvoja. Silloin syntyy myöskin lasten ja nuorten ja aikuisten välinen luottamus. Sitä luottamusta tarvitaan erityisesti silloin, jos on tarpeen lapselle ja nuorella ottaa yhteyttä aikuisiin jostain hankalista ja vaikeista asioista, liittyvätpä ne sitten kodin arkeen tai sitten koulun arkeen, toimintaan kaveriyhteisössä tai suhteessa opettajiin. Ihmisen tuntemisen lisäksi lasten ja nuorten
kannalta toinen hyvin tärkeä asia on tieto. Kuinkahan moni koululainen, lapsi ja nuori oikeastaan tietää, mitä koulukuraattorin juhlallisen nimikkeen taakse kätkeytyy. Ammattinimikkeet on usein aika vaikeita ja monimutkaisia. Lasten ja nuorten näkökulmasta on hyvin tärkeää, että oppilashuollon palveluista tiedotetaan koulussa ja kerrotaan, millä tavalla ne lapsia ja nuoria voivat auttaa. Ja myöskin heidän vanhempiaan. Lasten ja nuorten täytyy tietää myös heidän vaikeisiin tilanteisiin liittyen, että jos he ottavat aikuisiin yhteyttä, niin mitä sitten tapahtuu? Mitä tapahtuu minulle? Miten se vaikuttaa vanhempiin? Mitä paremmin lapsilla on tietoa, sitä paremmin he voivat myöskin luottaa aikuisiin ja ottaa yhteyttä. Luottamus ja parempi tieto palveluista kulkevat siis käsi kädessä juuri osallistumalla kouluyhteisön toimintaan eri tavoin ja tulemalla tutuksi lasten ja nuorten kanssa. Oppilashuollon työntekijät myöskin samalla viestittävät parhaimmillaan siitä omasta työstään ja tärkeästä tehtävästään. No nyt tietysti ajattelet, että eihän tuo ole mahdollista. Aika ei riitä, kuraattoreita on liian vähän, oppilaita liian paljon. On ilman muuta niin, että yksittäinen koulukuraattori tai koulun sosiaalityöntekijä ei voi ratkaista niitä työn yleisiä edellytyksiä. Niiden parantaminen on kuntien päättäjien ja valtion päättäjien käsissä. Kuntien välillä on tällä hetkellä Suomessa aivan liian suuria eroja oppilashuollon palveluissa ja se asettaa myöskin lapset ja nuoret ja heidän perheensäkin epätasa-arvoiseen asemaan. Lapsiasiavaltuutetun yksi tärkeä vaikuttamisen tavoite ja päämäärä on se, että Suomeen saataisiin yhtenäinen oppilashuoltolainsäädäntö, joka kokoaisi tätä aluetta koskevan sääntelyn ja velvoitteet ja samalla sinne myöskin lisättäisiin selkeät normit näistä työntekijöiden mitoituksista siitä, että kuraattoreita ja muuta oppilashuollon henkilökuntaa olisi kouluissa riittävästi. Oppilashuoltolain on myös tärkeää tukea sitä, että kuraattorin työ kouluyhteisössä on paitsi sitä yksilön oppilaan tukemista, myöskin koko kouluyhteisössä tapahtuvaa vaikuttamista ja kouluyhteisön hyvinvoinnin edistämistä. Hyvät koulukuraattorit, lapsiasiavaltuutettu ja koulukuraattorit ovat tärkeitä yhteistyökumppaneita. Tehdään yhdessä suomalaisille lapsille iloinen ja myönteinen kouluyhteisö. Lasten elämään tarvitaan enemmän aikuisten läsnäoloa, vähemmän yksinäisyyttä. Lasten elämään tarvitaan myös enemmän leikkiä ja vähemmän suorittamista. Kiitoksia ja hyvää päivänjatkoa.